Eikä se ihan huonossa seurassa niitä tekstejä kirjoita, koska se noin auttaa Paula Vesalalla. Mä olen tässä pari viisikaa, se on apua. Tehtiin tosi pari biisiä silloin, että mä aloitin eka ja vähän jatko siitä ja yhdessä. Niin. Sä oot luonnehtinut näitä rooleja, se rooli ja siviiliminäs, että Pasi on semmoinen rauhallinen nörtti mies, jolla tehdä kaikki kaikissa ja Stigos tehdä äsken bilettiä. Kummastako roolissa tykkäät enemmän? No, tykkään, että kyllä enemmän varmaan tykkään ja olen enemmän vieden aikaa siinä Pasin roolissa. Ja se Stigin rooli on sitten enemmän jäänyt tuonne keikan alueelle, että joskus se saattaa jäädä neljän jälkeen tunnin parin ajaksi päälle, mutta kyllä se viikastaa kotiin tulee. Niin siitä sitten taas Pasi palaa, että nyt uusi ongelma on sitten taas Twitter, mistä mä olen kiinnostunut. Niin, kuukausi sitten liittynyt Twitteriin. Mä olen kuukausi sitten liittynyt ja siellä mä oon huomannut, että mulla on pieni semmoinen identiteettiongelma, että mä pitäisi tietenkin olla koko ajan vaan passua. Ja sitä vitsi perään, mistä heillä tekee niin paljon mielestä, että jotain asiaakin viitataan ja niin. Yritän estellä itseäni, mutta olemasta asiallinen, ettei maailman mennä. Aina olin mä siinä onnistunutkin pari lipsaustaan, ettei se kunnoittaessa tapahtunut. Että mikä on ollut sinne viimeinen lipsaus, kun kummalla pääsi sun asiallinen? No ei mulla ole niin pahoja, mutta mä olen ehtinyt kommentoimaan jotain. Poikiko tuolla asiallinen me on, että sillä on tapahtunut sillä kerran jälkeen yömmäläiselle. Kuulemassa niitä. Selvä. Saattaa olla toisinkin päin. Kun ajatetaan härskistiin ja nörtti